Isännöinti- ja tilipalvelu Porin Balanssi Ky on yksilöllistä sekä laadukasta tili- ja isännöintitoimistopalvelua tarjoava yritys. Meillä on pitkä kokemus alalta. Yrityksemme on perustettu vuonna 1991. Hoidamme kaikki toimialat ja yhtiömuodot luotettavasti ja ammattitaidolla. Pystymme toteuttamaan yritysten koko taloushallinnon myös sähköisesti. Meille on helppo tulla. Sijaitsemme aivan Porin keskustassa. Meiltä myös skannauspalvelu. Olemme Suomen taloushallintoliiton hyväksymä, valvoma ja auktorisoitu tilitoimisto ja myöskin Isännöintiliiton jäsen. Palveluihimme kuuluu myös uuden lain mukaiset 10 vuotta voimassa olevat energiatodistukset. Lisätietoja www.balanssi.name